On aika taas lähteä Gambiaan. It's time to go Gambia again. Joo, Pabla, how do you feel? Sama paita kuin viimeksi. Same shirt than before. Niin. Onko? On. Kello on aika lailla saman verran kuin silloin vuosi sitten, kun me lähdettiin. Niin me lähdettiin 6.2. last year we left 10 o'clock p.m. in the evening. And now we're going like 9 o'clock p.m. because our flight will leave like 1 hour earlier than last year. Mulla on hirveä mustelma Habassa. It's wonderful November weather in Finland. A little snow and it's very wet. It's raining. Last year it was like snowing, but now it's raining. So yeah, Gambian beaches are waiting for us. We're gonna be 1 month. Here is my luggage. Tässä oli lumisadetta, ettei nähnyt, ja nyt on sukua ja vesisadetta, ettei nähnyt. Oh, todella. It's very foggy. So much fog in the road. You cannot see anything. It's about 2 o'clock p.m. No, a.m. in the morning. So in a couple of hours our flight gonna leave from Helsinki. Ootko käynyt kattoo meidän tubevideoita meidän edellisestä seikkailusta? Mä teen taas uutta videoa. Ihmettelee, että miksi. Laittaa mullekin jonkun näköinen. Joo, elää. Onko sulla se? Niin sitä lippua vai? We're looking for Air Baltic check-in because it's our first flight. We have to change our plane 2 times. Did you find it, Papa? Löysitkö? No. Joo, jälleen kerran oli täällä Helsingin lentokenttä kuumat paikat. Iskeutui satunnaistarkastukseen. Sitten hän oli näin kädet levällä. Näytäpä, demonstroipa vähän. Näin. Ja sitten piti kääntyä ympäri sitten tää mies kopelaa hänen kaikki ruumiinosat. Niin mä naudutin ihan hirveästi ja sitten oli silleen, että pitääkö pokka. Sitten vielä noita meidän käsimatkatavaroita hirveän pitkään tutkivat tuossa maalla ja mulla alkoi hikikarpalot jälleen kerran otsalla vähän, että sitten mä vaan sanoin, että mulla on siellä lääkkeitä, mutta niin on kyllä reseptit ja kaikkea, mutta sitten se vaan sanoi, joo, tää on ihan ok. Ei se edes halunnut avata, mutta tuon iskälopussa halusi avata ja sitten siellä oli tabletti. Ja sitten hän avasi sen tabletin ja sen jälkeen hän sanoi, että se oli ok. Että en tiedä mikä siinä tabletissa sitten Niin, ne katsoi, että mä oon joku kuriini. Niin, me ollaan pahimmasta päästä. Mutta nyt me pitäisi löytää tää meidän eka lähtöpiste. Meillä on 2 vaihtoa täällä matkalla, niin tunnin vaihtoväleillä, niin katsotaan miten selvitään Riikassa ja Brysselissä vaihoista. Gate 29. 29. Tänne päin. Niin ja mun laukku oli mutta pikkusen ylipainovan 8,4. Niin sitten se sanoo se nainen, että voi olla, että Riikassa jos eivät hyväksy, niin tulee 75 € lasku sitten. Ei se mitään, maksetaan pois jos tulee. Mun läppäri painaa nimittäin niin paljon. Ei mulla muuten kyllä ole paljon. Ja toppatakkia. Mut mä laitoin siis mun päälle kaikkia mun vaatteita, että se kerroksittain monta takkia, että se ei painaisi vähemmän se mun käsimatkatavaralaukku, joka on siis tuo reppu. Meitä suomalaisia kierrosasteita tulee ikävä kyllä Gambiassa. Niin, ottivat minut erikoistarkastukseen. Sä oot kuullut erikoisjoukkoihin. Joo, munat kopeloivat ja kaikki. Ootko sä näet, että tämä tulee meidän videoon? Greetings from Helsinki Airport. We're waiting our first flight to Riga
I'm so tired. Papa went to toilet. I could sleep. I would like to sleep, but we cannot sleep because it's only 1 hour flight, and then we have to change the plane. It's my turn to go to toilet. Another toilet where the birds are singing. I want to do something for this horrible pimple right here. So I'm gonna need this. Much better. Seuraava on sitten toi Riga, Bryssel. Our next flight is from Riga to Bryssel. Lähteekö se 6.5? Niin kun se on, it's boarding time, se on boarding aika. Se tulee silloin ja sit se lähtee 7.20 liikkeelle. 7.20. Joo. Tuolla on Lufthansan kone. Joo, noillahan on ei. Pienet ruudut. Niin, pieniä. Tuolla näkyy Helsinki, we are there. It's only 393 kilometers to Riga. Bagāža un elektroniskās ierīces ir novietotās tām paredzētajās vietās. Galdiņa un kreslu atzeltnes ir vertikālā pozīcijā, roku bāzti nolaisti, logu aizbīņi pacelti un jūsu droši. Welcome aboard. We'll make sure you stay safe while you're with us. Now we need your full attention for the safety demonstration, even if you are a frequent flyer and know this all by heart. Your seatbelt is fastened, adjusted and released as shown. And please keep your seatbelt fastened whenever you're seated. If they have a flight mode, and you switch it on now, or just turn them off while on board. Please make sure all carry-on items are placed in the overhead compartments or under the seat in front of you. Tray tables and seats are in their upright positions, your armrests are down, your window blinds are open, and your seatbelt is securely fastened. Tosi erikoinen tää muki. Tossa on tommonen kalvo. Se on täällä. Riika. Niin, meillä on se boarding time on 20 minuutin päästä. Ei tässä ole paljon aikaa. Riga Art. Seuraava lento on sitten Brysseliin. Hirveä ääni. We have C4, so this is the right way. Hey, I can see our gate. Tuolla on C4. Paljonko meillä on aikaa? Puoli tuntia. Ne ei tosiaan ne tarjoa mitään. Eli Niin. meidän pitää täällä juoda sitten joku sämpylän kahvit. Joo, käydään vessassa ensin. Joo. Meillä tuli vähän kiire lähtö. Oltiin ostamassa tuosta Riigasta pakankia ja sitten olikin viimeinen kulutus lennolle. Iskä, laita se vyö. Niin, sitten juostiin ja kysyttiin, että saanko ottaa noppatoutikukkaa, kun just ostettiin se. Oli niin pitkä jono siinä kahvilassa. Se herättää minun tulee.
Kun sä olisit nukkunut vielä Iltapäivän unilta herättiin. niin mitä se kello oli? Onko toi sinulla? Ei. Se on joku Eiku on se sun? Oh my god. Pikkusen ressi. This is Air Baltic again, and now we're going from Riga to Brüssel, and flight is about 1 hour. Cabin coolers automatic, please. And then finally we have this actually flights to Banjul. Private place where I can talk. So this flight from Riga to Brussels, it's almost empty. I've never seen so empty airplane before. I met this woman. Her name was Angela. We were waiting to get to the toilet, so we were talking. But it was very nice chat. She was a very lovely lady. So if you see my video, I want to wish you greetings from the toilets. Nyt ollaan Brysselissä. 12 tuntia on matkustettu ja sitten lähdetään etsimään seuraavalta konetta menneen Banjuliin. Sepä se kestääkin sitten 6 tuntia. Siis me ollaan ihan kuin käveleviä zombeja. Siellä se hämöttää. 20 minuuttia enää laskeutumiseen. Kyllä on kärsinen näköinen ihminen. Kyllä on, kärsinen näköinen mies on tässä. Mutta se positiivinen puoli, että ulkona paistaa aurinko ja viime vuonna me tultiin pimeällä Gambiaan, niin tänä vuonna me päästään näkemään auringonlaskua. Astumme Gambiaan! Täällä on ihan tosi kuuma.
Kyllä kuuma. Otahan lisää mulle se rahapussi, missä mulla on 20 autossa. Niin, siis mä en voi ymmärtää sitä. Cállate,